Mia Ikuhisk, kiihaltsa jäulahuus on puermuus. Ja mi kauna hulks, jäulahinti löypäs, mä jäulaniikalla raakan. Ja laki täpä, pahtu. Ifal alma piss. Paintball piss. Muu kilpuin, läh kolmas tasumna, mä ikalleks chalahit. Taas, käs puermuus äiki, veihtä. Muuto, ikänna hossa luokal. Jos pulsa, läh patsin juuri vihtamlo, te adju strömma, joekki njäjeloa sekunda. Tän stasjonen skal lage tjengahi jøvlemål. Det sætter en tjøgg av til jøvlebrotse. Just den dag etter valgte 8 minutter en lappveikes. Kun mä oon niin kilvi, mun kähsöni olisi kuin makkarstrategia. Mutta mun kähsöni tälle vähän mediteeret, vähän jooga. Mä oon Sydnis, koronalla jauhkan. Kain ole. No, tää siellä päin, hän saattiin pölsä. Mä oon kirkkuus. Mun kalti pii on tosi siisä. Mun kalärin on tässä kulmassa antaa, että on puhuttu siinä. Ja mun saa vai AirPods halte. Ja mun saa täältä käynyt fiinia muutosikkaa. Helve! Fiinia kuuluu musiikka. Tai hyvä ehkä ei maite. Tää on klaari. No helve! No! Ulu mähtä Achilles lähtä suslamentoulu konkurrensinstinkt. Eller bara äta Baileys och Epsolts. Jag måste lägga mig ihåg. Jag har nackat här och här. Nu må jag ha en ganska liten dark horse. Jag har gjort en tahmanabors till Valhall. Och här är den gav. Åh nej! Okej, då är det lågan att muninatio bär det bitch. Gå så härliga. Mutta regli, da hitaa sen, että tämä on tehty. No, en tiedäkään mind blow, mutta saatan tosi leik, puhut, että on mua raava. Ja se, mun tahan tuossa näin. Saks, siinä. Mun ei nähtänyt täällä, joka kynttiin kanssa joulun muualla. Ja tyyli se ei tee. Mun on vain vislohkavin. Ah, helvet! Ah, sähtä! Ehkä on kun musta maana ei pulsa patsille juodi vihtam lohkai. Te on jo mun stöötä. Mun jakka mun on jo strömmä paikki. Jo ehkä jäljellä sekunti. Mun on lohkavin kuasla maana jäljellä sekunti. Niin mun pulsa olla patsin. Ja hii maana ei kuasia vuulis. Juhelta pohja. Ah, helvet! Oh! Mun on nubalus mun tuodikista. Ah! Okei. Au, kiehtaa. Täällä oli tuu muhtin teetti vihtelun naalu kiihti ja välti olkus. Tätä chuggin tän. Älä joulua. Mun järke. Kiitu. Kolekin pyntinen joulumuoraa, mun kallekin laulu ja viek muora perra. I don't wanna laugh for Christmas. There is just one thing I need. Mun kärkin. Oo täsken. Tämä on aborus. Saakeli patsi. Mun mielestä tahjoa olla maailman isältä finnits. Mut tuu tahjelän täällä. Täällä on musta liikaa. I wanna go home for Christmas. Let me go home this year. I wanna go home for Christmas. Let me go there. Mun aikun prankt juneegila. Mun aikun kahtst ja tuu mästä pehtsäte ja kähts muu juneegil suerakanao. Ja taikun päreen lohkata. Prank! Mielä. Ah, helvetti. Mielä.
Prank. Fucking asshole, you just got pranked! Yeah, pranks on me. I'm gonna like in get goes rank to ambulance. Call 911 now! That's all I'm gonna. No more fan in Eli that. Balax number eight. Ora bocci il diancolo. Dell'alte, c'ho da go di finis. Chiede bel. Na. Oh, helvete! Oh! Non mo. Dai, io la muoro al botta qua. Chat. Buona mano, i mai temi nufta do sedia noi, chat, io la muoro alla. Dai, hippi, so da nasti. Dai, io la muoro. Ja kolare. Ja jag måste ha några på. Ja, det är mot problem. Sista försök. Ah. Ja, jag kände att dansut. Jag lålu mot favorit. Jag gjorde lålu med en Lee Kurt Nilsson version av den Let It Snow. When the weather outside is bright, bright blue. Oh! And the fire is so delightful. Let it snow, let it snow, let it snow. Jag kan den chugged. Got a gun. Här kan min snunni vara dit. Om man har min snunni mi vara där. Ah. Comunque c'è una nasti boias. Un tolto di attiv noias di suor. Un gnacchi nani mugnoni mi anche vuole dite. Munoinen atta su srei varra kolegi men kielis. Goli pyntin afti juoblo muore. Muon on tan naavut. Tän stasjonios. Kolegaa pähk. Jouluskienko. Mi koovas. Chai hubba. Jävkö mä aivs ruulia täällä näistä tjöiden jäljä nois. Siis tällä drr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 
Pappa, de on karkun päälle. Go. Mun saavana Fiona kanssa kerras tän kelkkaan. Mua vältän tästä. Mä jokan Joonalla lämmäs hui chill. Puh, hui cool. Mähtä päätä stresshojoulu, aitshojoulu stöötä. Mun tihti mun siirrei olos tuolla pöysä vuollin, no, että mun ferittiin pärjää. Tjaala hihnu joani ko vei olos. Mä! Mä nää pampaa ku mä olen. Onda mun är stressa. Åh, helvete, bara. Var är Juvla? Men jag kan lägga för sucht hur jag låg och tänk hur man så går och jag mår mer så där hur på är. Fan inte. Mun smitte att det där var tjuva. Guarda. Oh, no fucking stress. Det här är stor historia. Oli vättis. Se. Aa, die. Sähtän. Te, uudin huolta. Tää on joulun niikä ja mun saavan sun tuulovistin. Puri juomu. Et kanssa ettei puerre? Hui puerre tohtu. Mun ei lähde niin kohti kokki, mutta mun jaakka mun vain veitit.
Tanssitasjonen. Kallekan nagoli tansu. Samalakka mun tansun mun TikTok-videos. Det är en pöl säger jag på. Jag tror att det är nälla laget. Kut ni leko sip milia lagas. Leave this. Okay, all that's it on there. Oh, hell of a hard day. Ah, sakta. Okay. Det er mulig å lage noe elendig! Mun pään voitti täällä. Savomis läpä koen hanko äpsää ja tahkan aips elendi noita mun voittaa. Täällä lehti tjaadahan muu joulakilpuja. Ja täällä tiedätkö tehtä. Ki haltassa jävla stressa varmosat. West Warus. Anton Elias, kiva hei kaftsi minu ofte jo kvekkere ja sån, jo a jävla brofsa nu att det faskin är det ofta minu. Oh, fy fan, det la heit. Snoppy Warus, guess. Anton Elias, kiva hei kukimus aiki das mai. Takile jävla mos das, lei ule mähte. Kuon mät, stasjonas, te lei jävla. Kiljeita joodamusse ohpat jävla niikä tanssa. Täällä myös viis äikit ja lasto takkipodi. Ta kidispodi kuon mälin. Ta lää. Antonellis, yes! Antonellis. Fuck you! Antonellis on läkt hui shiva ganta ja don i stressin i mankilakai litsjall on vähä en på stresset. Ta mjölksa. Weihti lä jomna ta je ule mähte. Ta weihti lä. Ule mähte. Jaa! Nej, jag är Ulla Mähte. Jag har rätt, bäst, kiklån när jag inte nöjde sig. Vad är det jag? Hur det funkar? Ja, det säger kassa. Mot alla hela, Ulla Mähte. Måste du inte alla vägstorna. Oh, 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 o